joku... No niin, morjesta YouTube pitkästä aikaa. Tuossa kun on kuvannut TikTokiin videota, niin muisti, että onhan se makia kuvata videota, niin kuvataanpa tämmöstä reissuvideota ja tosiaan lähdettiin Norjan roadtripille. Viime kesänä käytiin Pohjois-Norjassa ja nyt lähdettiin sitten, että käydään tuolla Lofoteilla tosiaan. Ja eihän se reissu alku nyt ihan putkeen mennyt että siinä heti tuli mieleen kun lähdettiin, että mullahan on autosta laakeririkki ja mä ajattelin, että kyllä sillä ajeleepi. Mutta kyllä se Rovaniemellä alkoi laakeriääni siltä tuntuu, että ei sillä ajele Norjaa asti, että pakko se on saada uusi ja jos ei saada, niin palataan kotiin. Se oli semmonen ääni alkoi kuulua, se alkoi voimistua vähän, tietenkin kun pitkän matkaa ajaa ja se jotenkin kuumuu, niin alkoi voimistua. No, minä siinä sitten kahtoin, kun oltiin nukkumaan menossa, tosiaan autossa nukuttaa, meillä on patja siellä ja näin, niin siinä Rovaniemellä oli tarkoitus muutenkin nukkua yö, niin katon illalla siitä, että no niin, meillä on laakeri täällä kuule Motonetissä, että mulla oli usko siihen, että varmasti saadaan vaihdettua Rovaniemellä laakeri, mutta laakeri saatiin, mutta ei saatu vaihdatettua ja sitten mä ajattelin, että no ajellaan leville, että sieltä sitten viimeistään käännytään poisa, mutta ei tarvinnut kääntyä. Huomenna on huoltoaika ja saatiin laakerille huoltoaika ja en tiedä. Katsotaan minkälaisia videoita täältä tulee kuvattua. Nyt nukuttaa vielä toinen yö täällä Leviin tunturilla ja viime yö tosiaan oltiin kanssa ja tänään aamulla soittelin tuonne huoltamoon, niin saatiin se huoltoaika ja huomiselle ja sitten päätettiin, että jäähän tänne yötä ja mä harrastelen huomenna vähän omia juttuja ja sitten tyttöystävä tekee kans vähän juttuja, mistä tykkää. Ja joo, tämmönen on meidän leiriytyminen. Meillä on tossa tommonen retki taitettava pöytä ja siinä on pyyhke kuivumassa. Käytiin tuossa Kylpylässä. Ihan hyvä Kylpylä oli tuossa Levillä. Ainut huono puoli, niin saunat on ihan paskoja. Mutta joo, katsotaan huomenna miten autohuollon käy ja päästäänkö jatkaa matkaa. Pysy kanavalla. No niin, se on seuraava päivä ja auto saatiin kuntoon. Semmonen kun autohuolto Aakenus laittoi auton kuntoon. Se on ihan tossa Levin Kouravan vieressä. Siinä on se huoltoasema, niin siinä on tosi hyvä oli palvelu ja nopea. Eilen soitiin ja tänään saatiin autokuntoon ja täällä on kaikkialle muualle mihin on soittanut niin parin viikon jonot ollut, niin nyt on auto kunnossa, laakeri vaihdettu ja nyt lähdetään Norjaan matkaan ja ei mitään, katsotaan. Mä kuvailen tosta maisemia jostakin välistä. Näitä niitä näkyy täällä. Täällä on kyllä komiat sarvet on. No niin, ollaan matkalla Norjan puolelle. Yritetään tänään päästä Norjaan, koska siellä on yksi kanjoni, joku Euroopan isoin kanjoni vissiin, niin käydään kahtoo, olisi magia päästä tänään jo vähän kuvailee sinne ja meillä on vielä 1,5 tuntia matkaa sinne kanjonille, niin me ollaan Saariselkäkö tämä on vai mikä tämä oli tämä. Ollaan kuitenkin menossa tässä Käsivarren tietä, niin kuvataanpa sitten kun ylitetään Norjan rajaa. Sitä on luntakin vielä tuolla sen verran, että Lynx Vinha kun olisi ottanut mukaan, niin sillä olisi päässyt tuolla kelkkailemaan. Tuolla näkyykin, niin Norjan puolella on ja Ruotsin puolella on lunta noilla tuntureilla. Niin. No niin, siinä on Norjan raja. Jatka 38 kilometriä. Nyt sitä ollaan sitten Norjan puolella pikkuhiljaa, niin vaihtui liikennemerkit erilaisiksi. Niin.
Tänne oli jollakin jäänyt Polaris, tommonen uutukainen kelekka. En tiedä, pitäisikö tuo napata kyytille tosta ojan pohjalle jätetty. Liekkä talvella jäänyt kiinni siihen ja joku pojan koltiani jättänyt se siihen, mutta on täällä kyllä melko vuoristoa. Makian näköistä maisemaa. Me ollaan menossa tommoseen Korsabrua. Siellä on semmonen kanjoni, niin mennään kahtoo sitä. Ollaan menossa kattoo sitä kanjonia. Ja on muuten melko jyrkkää nousua, vaikka tämä ei välttis videota sitä näytä, mutta melko jyrkkä nousu oli tänne ainakin ajella tänne vuoristoon. Tässäkö on parkki meille vai onko vielä eteenpäin? Nyt voi sanoa kyllä, että pelottaa mennä tämmöstä siltaa pitkin. Tuossa on melko puotos tossa. En tiedä näkyykö sitä oikein videolle miltään. Voitais siitä ottaa vähän. Kokeillaan seikkailla tonne perille. Tää on tämmöstä monttupolkua, mutta meillä on maastoauto, niin eiköhän me päästä perille. Nyt taas löytyy. Tää lähdee ihan kohisseen. Pitäis melkein peltorit olla mukana. Mennään tonne sillalle siellä. Ei, tostahan se kato menee. Tuostahan se tippuu se vesi alas. Mennään kahtoon tonne sillalle. En tiedä. Uskaltaiskohan tuohon mennä tuohon sillalle. Meikäläinen nimittäin ei tykkää korkeista paikoista. Niin tuo voi olla semmonen, että meikäläinen ei mene tuohon sillalle, mutta käydään tsekkaa. Uskallanko? En mä uskalla mennä tänne. Hupaanpa vähän tuonne alas. En tiedä, vaan mulla meinaa tulla oksennus täällä ylhäällä sillalla. En tiedä kuinka syvä se oikeesti on, mutta on niin syvä, että meikäläisellä meinas oksennus lentää tuossa keskellä. Mutta nyt pitäis mennä vielä kertaalleen yli ja sitten saapi riittää meikäläiselle tämä rimpuilu. Täältä löytyy joku kontindeerus. Mikähän lie pommikontti tämä on. Ei vaan tämä taitaa olla muuten tuohon pentsihyppyyn. Tuossa sillalla hypätä pentsihyppyyn, niin olisikohan tämä siihen tämä kontti. Varmaan se on siihen. Helikopterilla nassautettu sieltä. Eipä sillä muuten tänne oikein vuoristoon pääse, kun on tämmöstä kinttupolkua, niin se on helikopterilla tuotu siihen. Täällähän oli joku työukkeli, mistä nyt tien poikki. No niin, ajeltiin vielä tälle iltaa tähän tämmöiselle P-paikalle nukkumaan. Tässä on hyvä täällä Norjassa, kun täällä on näitä vessoja ja pääsee aamulla sitten lämpimään vessaan. Tää on tämmönen, tuolla on muitakin, tuolla oli semmonen ilmanen semmonen kämpperipaikka, mikä on karavaanialue ilmanen, niin tää on kyllä mukava, kun täällä on ilmanen ja täällä on aika useassa paikkaa näitä vessoja. Ja sitten en tiedä, tuohon huomenna varmasti päivän mittaan auki ja joku koju siinä on, että liekö siitä jotakin ruokaakin varmaan saa. Ei siinä. Pysy kanavalla ja pistä kanava tilaukseen, jos tykkäät videosta ja peukkua ja kaikkia mahdollista, niin kuvataan lisää.